Valtaisa melu saattaa kilpaajat liikkeelle kauden 16 kilpailuun päätöstapahtumaan. Keke on seitsemäntenä autojen kartaessa vasempaan, keltaiset Renault johtavat. Pian kuitenkin toinen heistä, René Arnoux, tipahtaa, mutta Alain Prost pitää johtoaseman. Keke käy taistelun Mario Andretin kanssa viidennestä tilasta, kunnes Andretti pyörähtää ja Keke kuittaa viidenneksi. Tuo tila riittäisi mestaruuteen, mutta mitä tekee John Watson? Hän sai huonon lähdön, mutta nousee koko ajan aina kakkoseksi asti. Johtopaikalle siirtynyt Italian yllätys Michele Alboreto on kuitenkin Watsonille liian kova pala. Hikinen urakka lähestyy loppuaan. Michele Alboreto tulee ja voittaa, mutta Keke nostaa kädet mestaruuden merkiksi. Hän on maailman paras kaudella 1982. Näin Suomi ja Pohjoismaat saivat ensimmäisen Formula 1 maailman mestaruuden. Suomen suuri lippu heiluu iloon ylimmillään. Paikalla on myös juhlistamassa tilannetta Diana Ross. Mestaruushumun keskeltä löytyy hyvin aikaa myös haastattelulta. Maailmanmestari Keke Roosberg Formula 82. Onneksi olkoon. Nyt on miehellä hymy herkässä. Miltä tuntuu? Nyt on hyvä olla. Vuosi on loppu ja tavoite on saavutettu ja erittäin onnellinen olla. Oletko omaan suorituksesi tyytyväinen tämän päivän kilpailussa? Erittäin tyytyväinen. Saitko tallilta ennen kilpailua jonkinlaisia ohjeita? En, kyllä mä ajan oman pääni mukaan. Maailmanmestari Keke Roosberg, sinä olet kulkenut pienten askelten polkua, olet nyt aivan huipulla. Mitä tästä eteenpäin? No nyt ensin iloitaan, pari päivästä lähdetään kaseeraamaan. Seuraavat testit odottavat jo missä? Keskiviikkona Englannissa. Onneksi olkoon vielä koko Suomen kansan puolesta. Kahden päivän talvilomatulo. Nyt onnea, Mika. Sitä tässä tarvitaan. Tekniikan pitää kestää ja miehen pitää olla kovimmassa mahdollisessa iskussa, ja niin hän on. Mitkään syys flunssat eivät ole olleet vaivaamassa häntä, mutta tässä on sitten epäonnea. Siellä on torannusuke takakin. Uusilla renkailla meno päättyy vauhdikkaasti ja siellä on toinenkin auto. Mikan edessä suoraan molemmat. Molemmat ovat siinä Mikan edessä ja tuossa tuo tilanne nyt sitten tulee. Sisäkautta yrittää sieltä. Kumpi on Sintsi? Auto nousee korkealla, mutta nopeutta onneksi ei ole paljon. Oliko Nakano vai Esteban Tuero? Joka tapauksessa torannusuke takakin sulki tuossa tien ja siinä sitten toinen kuljettaja ajoi kylkeen. Mitä tapahtuu nyt sen takia, että auto seisoo sikanissa erittäin pahassa paikassa? Sen poissaanti siitä on erittäin vaikeeta. Toivottavasti me ei nähdä peiskaaria. Se olisi se tietysti kaikkein pahin, mitä tässä vaiheessa voisi tapahtua. Pienet käsimerkit ovat torannusuke takakilla rautaa. Niin, se on kyllä pelottavin tilanne. Onko peiskaar? Ei vaan suomalaisilla. Mutta suomalaiset on räjähtänyt rengas. Oho! Tämä epäonni tietää kyllä sitä, että nyt Mika Häkkisellä on maailmanmestaruus taskussa. Mika Häkkinen on maailmanmestari! Mika Häkkinen on maailmanmestari! Kaudella 98 Suomahan joutuu keskeyttämään. Liput salkoon! Nyt saa tuulettaa! Nyt saa tuulettaa! Mika on maailmanmestari, Keke! Se on totta! Mika on maailmanmestari! Suomahan on pelattu pois! Loistavaa! Argentiinalaiset tulevat seinän läpi tänne koppiin, mutta ymmärrämme heidän riemunsa. Kaikki hyvin! Kaikki hyvin! Mika on maailmanmestari! Ja siinä se näkyy! Mieletön tilanne! Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Loistavaa! Emme tällaista ratkaisua tietenkään toivoneet, mutta ainahan se on autokilpailussa mahdollista, että se keskeytyskin tulee. Toinen tekninen murhe, Mika. Suomarihan pelasi tietoisen riskin näillä pehmeillä renkailla ja se kostautui. Me nähtiin jo aikaisemmin nuo jarruongelmat. Se johtui siitä, että etupyörä oli mennyt rakoille jo. Ja Mika tulee varikolle. Maailmanmestaruus on Mika Häkkisen, tämän sympaattisen suomalaisen Vantaan Martin Laakson. Suomen suuri poika on ajamassa historialliset viimeiset kilometrit, viimeiset 100 metrit, ja tulee jo ottaa voiton vielä kauden päätöskilpailussa. Ja ennen kaikkea on jo tällä huikealla ajolla, näyttävällä, komealla ajolla varmistanut maailmanmestaruuden. Hyvä Suomi, hyvä Mika Häkkinen, aivan loistavaa työtä koko tämä päivä, koko tämä viikonloppu. Alta vastaajana hän lähti kakkoruudusta, mutta Schumacherin tekniset
Murheet pakottivat hänet lähtemään viimeisestä ruudusta. Silloin Mika pääsi ykköspaikalta starttaamaan kilpailuun, ajamaan tuulen halkaisijana. Ja sieltä vielä viimeisen kerran tänä vuonna Japanin Suzuka-radalla lusikkamutkaan. Siitä arvottomasti pelistä kaikki irti mitä löytyy. Ja vielä viimeisen kerran tuolta jyrkältä korkealta alueelta pudotus alaspäin. Mika on maailmanmestari. Mika tulee voittamaan tämän kilpailun. Vielä tuosta jyrkkää alamäkeä edelleen. Sitten tiukka vasen ja sen jälkeen tulee vihon viimeisen kerran se vaikea neulan silmä. Ja Mika on onnistunut tämän päivän aikana joka kerta ajamaan sen oikein läpi. Sieltä hän tulee. Viimeinen jarrutus. Meneekö kaikki vielä hyvin? Tälläkin kertaa menee. Hän hidastaa selvästi. Siitä vielä jyrkkää alamäkeä oikealle loivasti taittaa. Maailmanmestari! Maailmanmestari! Mika Häkkinen on voittaja! Mika Häkkinen! Se on siinä! Se on siinä! Loistavaa, Mika! Se on siinä! Aivan fantastista työtä! Hyvä, Mika! Maailmanmestari! Tämän päätöskilpailun, Japanin kilpailun, suuri juhlittu sankari! Vaalea suomalainen teki tästä päivästä koko maailman silmäterässä huikean jännitysnäytelmän ja Mika pidättää kyyneleitä nyt jo tuolla autossa. Tämän huikeampaa kokemusta kilpaajaa ei voi koskaan elämässään kokea. David Goddard tulee kolmanneksi, Eddie Irvine on toisena. Heinz-Harald Frentzen ja Damon Hill käyvät vielä kovan taistelun neljännestä paikasta. Mika Häkkinen on tämän päivän, tämän juuri valjenneen pitkän suomalaispäivän juhlituin sankari. Loistava päivä. Hyvä Mika, hyvä Suomi, eläköön Suomi. Mika on saatu maailmanmestariksi tällä kaudella. Hän on tehnyt suuremmoista työtä ja siellä on nyt sitten Suomen lippua juoksutetaan Mikalle. Oi oi. Tämä on ollut hieno päivä, loistava päivä. Koko tämä vuosi on ollut Mikan vuosi. Kaikki on mennyt niin nappiin kuin suinkin mahdollista. Pieniä notkahduksia, pieniä vastoinkäymisiä on ollut, mutta voittoja on tullut roppakaupalla tällä kaudella. Vuosituimman autourheilulajin. Maailman mestaruuden vielä viimeinen puoli kierrosta ja Kimi Räikkönen köröttelee siellä. Tämä sarkastisen huumorin omaava superlahjakkuus maltilla, sisulla, sitkeydellä. Isä ja äiti, Paula ja Matti ovat kannustaneet pienestä pitäen Kimiä näihin hetkiin, suuriin koettelemuksiin, suuriin taisteluun. Isän ja äidin loistava työ tuottaa tulosta. Nyt kaukana Brasiliassa, kuuman auringon alla. Tänään Samba Raikaa ja Kimi juhlii kaikkein komeimpana tähtenä. Formula 1:n maailmanmestaruus on tulossa Suomeen. Kimi Räikkönen tuo sen vihdoin. 7. vuosi Formula 1:ssä on Kimin onnen vuosi. Hän ajaa nopeimman kierroksen 1.12.4 ja tulee suora. Viimeinen suora. Hän löysää. Hän tulee maailmanmestarina. Kimi! Kimi! Maailmanmestaruus hyvä Suomeen! Kimi, hyvä Kimi! Mahtavaa! Käsittämättömän kyllä hienoa! Kimi on maailmanmestari. JJ on kuka tämä. Kuka olisi uskonut, että tämä oli hyvä sunnuntai nyt. Todella hieno. Tästä tulee legenda. Legenda tulevaisuuksien tapahtumiin. Kimi Räikkönen kaukana Brasiliassa. Kauden 17 Formula 1:n kilpailu. Ja Kimi Räikkönen ajaa ruutulipulle ykkösenä ja tuo maailmanmestaruuden pieneen Suomeen.